No niin, mä morjesta, minä tässä nyt niin, mä tein testiä. Miksei sitä nyt sanotaan saatana? No, kuulokkeet kaiken, se musiikki on ihan hyvä. Täältä muuten tulee semmoista, mä kuuntelen nyt Jaanon radiota, niin pitää kuunnella sitä. Mutta tämmöstä, mitenkä vaihdetaan, jos kaapeli on johtoon, niin mitenkä se sitten vaihdetaan toiseen käteen silloin? Solmu. Umpisolmu. Umpisolmu. Toinen umpisolmu tää. Ei vittu. Laitetaan vähän enemmän tähän näin. Se on solmussa. Mä haluun tän niinku tän solmun. Mä haluun tän tästä toiseen käteen, koska mä haluun tän solmun tähän toiseen käteen. Se onnistuu näin nopeasti. Sii? Näin. Ja sit se on tässä. Ja nyt se on näin. Suora. Laitetaan vielä. Näin. Nyt on ihan umpisolmus. Sitten mä siirrän tähän toiseen käteen. Näin. Ja se on suora. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Oi jumalauta.